Kaiken mukaan pitäis alkaa ryhdistäytyy ja koulut käytyy, mut meitä siis tuntuu, et päivä päivää mekä hyytyy ja ulkona on niin vitun kylmää, et sinne jäätyy. Kesä myöhästyy tai ei tuu ollenkaan toppilas sillaan, himas bongi pyöritetään, mut ei vois mikä nappa vittukaan, lisä dope ku kitkutaan. Mun exit käyntinä on ikkuna, jos kytät ovel kolkuttaa, aina liika kuumottaa. Raha pala savuna ilmaa, koko kansaa naurattaa, jos mun sadot roihahtaa. Eikä kellään riitä poka mennä sitä sammutta, liika jumittaa, vajottaa, sekoittaa, flippaa, kriippaa, vaihetta, aihetta. Miten sun päivä mennyt? Ei mitään muistikuvaa, muuten kiitos hyvä, se on laimeeta kamajaa. En oo mikään luonnontieteilijä, mut näkehän se, et se on massen myymä sammalta. Eli metsäkukkaa, lapset älkää menkö sitä testaa, tää on vaan kuosibiisi. Jos ei oo mitään perää, nukahdan enkä koskaan herää. Joo.